Hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on keskiviikko 17. päivä tammikuuta 2024. Kello on kohta 13. iltapäivällä pakkasta on noin 16 astetta täällä Savitaipaleella. Mä oon tässä vähän kattellut tätä liikennettä kävellessäni tässä jäätiellä ja harvakseltaan menee autoja, mutta Yksi huomio, kaikki, lähes tulkoon kaikki, joita tässä nyt olen katsonut kymmenkunta kappaletta, vai yhdeksänkö niitä on mennyt, niin yhtä lukuun ottamatta kaikki ajavat ihan valtavaa ylinopeutta. Ei niin kuin ole minkäänlaista käsitystä siitä, että miten jäällä pitäisi ajaa, jos halutaan yleensä se jäälaatu jonkunlaisena selvittää. Ja mä tiedän, että monet tietävät, mutta eivät välitä. Se kertoo ylipäätään suomalaisesta liikennekulttuurista. Tuossa juuri meni yksi lava-auto. Se häipyi horisonttiin. Varmasti oli satanen taulussa. Yksi kulkija kertoi, että sieltä on kaadettu kaikki aurausmerkit. Jos niin on, niin melkoista vandalismia tässä on kyseessä. Menkääs kaatajat korjaamaan ne. Tänään alkoi sitten presidentinvaalien ennakkoäänestys. Mä aion äänestää. Mä en äänestä kunnallisenkä eduskuntavaaleissa, koska mikään puolue ei edusta sellaista ideologiaa, jonka voisi hyväksyä. Kaikki puolueet Suomessa kannattavat tähän taloudelliseen kasvuun ja yleensä kasvuun, jatkuvaan kasvuun perustuvaa politiikkaa. Mä en voi sitä hyväksyä, siksi mä en niissä äänestä, mutta presidentinvaaleissa mä äänestän. Se, että ketä mä äänestän, niin se on periaatteessa aika yhdentekevää. Presidentillä ei ole paljon valtaa, vaikka sanotaan, että hänellä on ulkopoliittista valtaa yhdessä ö, hallituksen kanssa. Ei se nyt ihan niinkään ole, kyllä se on suhteellisen vähäistä se presidentin valta. Mutta mä äänestän sen takia, että se äänestäminen sinänsä, se on tärkeää. Se on tärkeää, että nuoret kävis äänestämässä. Äänestäminen on demokratian yksi kulmakivi. Kannattaa käydä äänestämässä. Sehän voi tehdä monissa paikoissa nyt sitten vasta varsinaisena vaalipäivänä pitää käydä siellä tietyssä määrätyssä paikassa. Nyt se on aika joustavaa tässä ennakkoäänestyksessä. Mun piti mennä pilkille, mutta aamun 23 miinusastetta vähän pelästytti. Nyt tässä on vähän luvattu lauhempaa, että lähden sitten mahdollisesti huomenna jäälle. Kiitos, että katselit.